Terve. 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 Tänään teemme Terve. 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 Tänään reagoidaan vähän vihakommentteihin. Ja kun tunnetusti meille tulee niitä hirveän vähän, sun hammas har... Kun tunnetusti meille tulee noita vihakommentteja niin kauhean vähän, niin mä antan nyt teille lupa, että nyt saatte haukkua. Pistä kommentteihin sun paras haukkuminen. Tuonne noin, alas. Pistä meidät paskaksi. Ja nyt kun sä oot kattonut tätä videota reilu puoli minuuttia, niin nyt on sun aika päättää, onks tää video hyvä vai ei. Mä itse sanoisin, että aika huono. Joten tykkää videosta. No niin, lähdetään katsomaan. Mä katoin, että näyttääpä Joona tänään rumalta, mut sitten mä tajusinkin, että ootte vaihtanut värejä. Ei, se oli sulle kyllä iso isku. Se haukkui just blondeja ihmisiä. Nyt ei mene oikein nappiin, väkisin yritetty naurattaa. Ei hyvä. Vähän niinku tää video on. Tää on siis ihan väkisin. Väkisin väännettyä. Kaupallista paskaa kans. Tää on näköinen hirveästi. Kyllä. Onko toi kiva pitää saatanan kireitä farkkusortseja? Hei. Markku Shortsi on nyt sana. Miksi ette reagoi teidän videoihin, kun ne on niin kringeä? Se on ihan hyvä kysymys. Ehkä tossa on... Mä näen toi videoidea. Tossa on paljon vielä trendaavia mä näen. Joo. Reagoidaan vanhoihin kringivideoihin. Molemmat olitte 16 vielä silloin, kun painoitte, että pitäis tutun kanssa. Mahtokohan Joona nussiin roopeen? Mitä? Näin tossa mitään järkeä. Mä otin molemmat 16, niin sen takia mä pantin toisen. Aa, no niin, no sehän kertoo sen kaiken. Vähän lämpöinen. Mut tiedättekö mistä näitä paitoja saa? Näitä saa meidän verkkokaupasta. Linkki löytyy tosta alhaalta. Joo. Äijät puhuu seksistä, mutta kirosanat sensuroidaan. Niin, no mitä en mä tiedä, onko seksistä puhumisessa sit mitään sensuroitavaa? No ei oo kyllä. Aivan. Ihan tota Roopen tukkaa. No harmi. Samaa mieltä. Kerrankin ollaan samaa mieltä jostain. Silti naista tulee. Oh my god. Roope ei näytä 18 vee. Mitä pitäis tohon sanoa? Pitäis näyttää? En mä sano mitään. Miltä näyttää 18-vuotias? Ehkä niinku jos on kysyjä tai kommentti laittaa joku 13-vuotias, niin se voi olla vähän eri mielikuva 18-vuotias. Että 18-vuotias on aikuinen. Niin, no 13-vuotias siinä missä varmaan 18-vuotias näyttää just tommoset. Aivan. Parta kasvaa ja... Niin. Mitä? Kasvaako? No ei. No ei mullakaan. Vähän. Tehkää yksi tapa miten poistaa oma kanava. Potentiaali. Kyllä toi tubemassa sit kyllä lähtisi. Niin, mut kyllä tota pitää joskus kyllä toteuttaa. Viimeinen video varmaan tollanen. Mistä mä aloittaisin? Huonoa näyttelyä, aivan helvetisti taustaääniä. Näyttelijöiden ääniä ei voi kuulla, joten niitten sanomat pitää lisätä. Tää video pitäis merkitä yhteiskunnan vihollinen numero 1. Ja tämä video oli 10 tapaa saada jälki-istuntoa. Siinä on 1,5 miljoonaa näyttökertaa. Monta sulla? Meillä on vanhoja hyviä aikoja muistuttaa vähän ees. Vai Jonnet ei muista, kun ootte itekin s**tanan 2-vuotiaita s**tanan Jonnet. Vetäkää käteen, hirttäkää ittenne ja äitenne s**tanan ebolan levittäjät pikku oravat. Ottakaa peniksistänne kiinni ja ai niin, ei teillä ei oo niitä. Ooo, olitte niin Oh, voi. Viilelkää omat hanurinne ja paskukaa housunne. Voin sanoa, se sattuu. PS, panin sun mutsis. Hashtag poista kanavas. Mitä? That's madness. Oh my god. Oh my god. Se iski tulta. Meitä on serrattu. Roope, oot niin kringe kuin däpäät. Mä teen mitä mä haluan, mä oon tubettaja. No niin. Hyi, nuolee tota YouTuben paskajuttua, kun homokaverinsa terskaa. Jonnet ei muista, sano 2 Jonne hiirtä. Tollaisia luikkuja kuin Kelan tuilla. Ei oo parraa juua ES joka päivä. Anteeksi. Tollaset suvarit pitäis raiskata. Mitä meidän rakastajat? Fläkkäsin lasten hyväksikäytössä. Siis onko se, että me elätään Kelan tuilla? Joo, ja ei oo rahaa juoda ES joka päivä. Voi vittu! Toi yksi däppää koko ajan. Dislikesin, Roopen perse oli perseestä. Wow. Wow. Kunnon tikut noin teidän kädet. Amazing. Hei, mä en ikinä kuullut vaan. Uskaltaan. Mut sä koskaan kuullut? Joona ei kestä kritiikkiä, sen snapis aika sään. B, lapsi. Siis tulee tältäkin kanavalta tällaista massapaskaa. Mikä video tää on? Tää on meidän alaston kuunnan video. Okei, mä en oo nähnyt kyllä yhtäkään tubettajan tekemään ilman vaatteen video. Massapaskaa, no tavallaan menee. En yhtään ihmettele, jos Roopen isä häpeä sitä.
tää oli kyllä aika hyvä. Mä tykkäsin. Tää on potentiaalia. Tää oli kyllä hyvä. Siis täysin invalidi väite tääkin, mutta siis tässä oli potentiaalia. Joo. Jos mun faija häpeis mun, mä en asu enää himaa. Joo, mä oon ihan täysin samaa mieltä. Ja mun faija ei luultavasti tekis puoliksi mun kustannuksen niinku videoita, niinku sen Instagramin. Mm-hmm. Kannattaa ihmeessä käydä tsekkaamassa. Ja se ei varmaan hoitais meidän asioita. Ei varmaan, se ei varmaan olisi meidän manageri. Ei. Hänen Instagramin on somepapattaja. Mä ihmeessä ottaa haltuun. Kumpikaan teistä ei oo ikinä saanut pillua? Valhe. Valhe. Meinaan aina lähtee videosta, kun alatte kesken videon puhumaan tykkäämisestä. Tykkää tästä videosta, jos toi äskeinen kommentti oli aivan paska. Mun mutsi luuli, että katoin homopornia. Nyt on levoton meininki. No aina on. Aina on levoton meininki. Muista siis jättää se aivan jäätävän kova vihakommentti. Kyllä, me lueskellaan niitä kuitenkin sit taas joskus. Ja mä ajattelin, että voitais tehdä niistä vihakommenteista vielä uusi video tähän. Kyllä, mut tähän video. Smashatkää tonne alas kaikki. Ja jos sä et tykänny myöskään videosta, paina ihmeessä dislike, me halutaan nähdä, miten se menee. Kyllä, mä toivon, että tulee enemmän dislikeja kuin like. Please, tehkää se. Moro.